Bill Benseri on johtajana suuren yhtiön, vaikka toisten mielestä on herra pelkän tyhjiön. Hän mielestään on paras sekä suurin kaikista, ja päiväkirjaa pitää kaatamista naisista. Ja päiväkirjaa pitää kaatamista naisista. On Benserillä aina monta rautaa tuulessa, vaikka totta puhuen hän taitaa olla kuusessa. Vaikka pilvenpiirtäjäänsä kuinka paljon rakastaa, ei vieläkään hän päässyt ole siitä rakentaan. Bill Benseri seminiänsä sänkyyn johdattaa, nuorta lihaa saavansa kai pilli odottaa. Jos liiamilla sutina on kanssa punapää, niin sylini musteffy aivan työntyy itsestään. Niin sylini musteffy aivan työntyy itsestään. Mutta suunnitelma oiva karikolle karahti, kun tekosistaan teffy jo kiinni narahti. Kas isyystestin otti jo, se oitis käytettiin, ja mediamokulille ulko-ove näytettiin. Ja mediamokulille ulko-ove näytettiin. Eks äiti puolensa fyöttii kun kihlasi, niin veli puolensa hän tuli isä puoleksi. Bill Benseri se tästä hernet nenä vetäisi, ja pelihousunsa riekaleiksi repäisi. Ja pelihousunsa riekaleiksi repäisi. On Benserillä vielä yksi ässä hihassa, kun omat pojat piikkinä on pillin lihassa. Kas perinnettä poikaparat oitis jätetään, ja valokuvat kehyksineen roskiin mätetään. Kas perinnettä poikaparat oitis jätetään, ja valokuvat kehyksineen roskiin mätetään. Roskiin mätetään.